But what I do know is this. Mackenzie is alive, and he's heading to Perseverance Mills. I may not be able to stop this darkness from coming, but I'll be damned if I'm gonna let it happen without a fight. Sitten lähdetään eteenpäin. Jota on ummessa näköjään nyt, mutta tässä oli luola silloin. Eli se, tää ei oo se paikka. Mä luulin, että se on se paikka, mutta ei se ollut näköjään. No me päästään tosta tieltä aika lähelle sinne. Ei muuta kuin menoks vaan. No niin, nyt ollaan jo kaivoksella. Kolmasosa alkaa olla vissiin jo taputellut tässä näin. Eiköhän se tästä. Nelososa odotellessa sitten. Hyvästi pleset väliin. Katso, että olet saattanut kaikki muut tehtävät työt päätökseen ennen kuin ryhdyt tutkimaan tätä kautta. Selvä. Tuossa on vaan nyt se ongelma, että mulla on hirveä vessa, että iski just. On paha näin kuvauksia. Kuvausten aikaan niin kauhea vessahätäisiä. Jesus Christ. Niin, nyt me päästään sinne persen väliin varmaan tätä kautta. Ei, otetaan tosta yksi hiili mukaan, ei sitä tiedä ikinä, jos sitä tarvii johonkin. Noin, nyt alkaa olla kolmososa jo lähellä viimeistä huutoa. Niin päästään sitten, milloin tulee nyt sitten ikuisuuden päästä se nelososa, niin silleen vähän tyhmää, että miksi ne ei vaan voi tehdä kaikki kerrallaan, niin saatais. No, you know. Nyt saadaan vaan odotella ja odotella niitä. No, toisaalta se on ehkä ihan hyvä, koska tää on pikkasen vähän puuduttavaa tehdä näitä story-juttuja välillä, kun tää on ihan älytöntä juoksemista ja kaikille pitää kerää jotain ruokaa ja itsekin tarvii sitä safkaa. Ja siinä on niinku hirveä työ niinku. Hirveä työmaa.
toisaalta mä tykkään siitä, mutta just tommoset niinku edestakas ravaamiset, niin se on vähän puuduttavaa kieltämättä. Meniks mulla nyt taju pois? Tonnekko mä jäin? Mikä demon sieltä tulee? Henki kulkee. Aha, elikkä me tarvitaan täältä vähän paikannusjuttuja. Kerta meillä näitä on nyt tässä, niin sitten otetaan vähän, syödään näitä kipulääkkeitä, kerta meillä tässä on aika paljon. Saadaan niitä vähän pois. Hei, mihin mun lamppu hävisi? Mun toi myrskylyytty lenti jonnekin kuutamalla. Onneksi mulla mä en pitänyt asetta kädessä, olisiko se hävinnyt sit mulla siinä? Roshan, enter mine area. Oo, oh, tää on ihan sähköinen. Kohta, mä jää kohteen kuin ison kiven alle varmaan. Tää kaivoskin on vähän. Hissi! No mihin se helvettiin se vie? Niinku oikeesti, mihin se vie täältä luolasta? Palan sulaisin. Ota. Siis senkin voi ottaa, eli sillä, sitä voi käyttää johon. Eli toimiiko se hissi sitten välttämättä kuitenkaan? Paskahuus. Etsi keino hissin korjaamiseen. Eli mun pitää löytää ehjät sulakkeet jostakin täältä. Tähän ne löytyy.
Ai mulla ei makupussiikaan. Pussiinkaan näköjään. Piti hävisi jonne. Täällä on varmaan ainakin yksi ehjä sulak. Vielä tarvitaan. Onko se kaksi sulaketta, kun me tarvitaan? Täältä saadaan varmaan se viimein. Kaikki mukaan vaan voi tehdä. Löydetäänkö me takaisin enää? Pulttileikkurit. Hissillä ei vielä päästä, niin tarvitaan. Päästääks nyt hissillä? Eiku yksi vaihto sulahti vielä.
Se on varmaan siellä, missä on taas se ovi. Täällä suunnassa. Ilmeisesti ei. Siinä se ovi. Tuo varmaan löydetään ehkä se viimeinen suo. Näitäkin 7. Mitä? Mä en viitti heittää nyt vanhaakaan sulakkeet, tos mä en tarvitse niitä. Tai pystyyks niitä tekee jotain? Tulipahan se tänne suuntaan, tää oli varmaan. Alkaa olla niin paljon ruokaa ja vettä varmaan mukana, ettei. Vettäkin on 3 litraa. Niin painava, ettei pääse edes laudan päälle. Mitä au? No joo, joo, tiedetään, mutta pitäisi päästä nyt ylös tänne. Hypotermia vaara. Musta on noin kylmää vettä. Näköjään. Pitääköhän tohon laittaa se, niin saa päästä tuon hissin toimimaan. Vai pistiks mä tohon? Pistin ilmeisesti.
tonne pistin varmaan kans. Mikähän toi kolmas menee? Varmaan jonnekin. Tänne. Tänne asti. Se on tuon hissin toiminnan. Se voi tonne asti olla. Se ei ole mitään kuvaa, että se käy tuohon hissiin tai että... Siis yksi, kaksi eli kolme. Kolmas on jossain tässä lähellä täytyy olla. Niin kuin hirveän kaukana ollut. Että saadaan toi hissi toimi. Elevator, tossa lukee elevator. Vai onko se tähän sitten? Nyt pitäis hissi toimia. Viimeiset metrit vielä. No niin, minne se... Päästään. Tuodaan vähän energiajuomaa, niin päästään vähän vauhdikkaan mukaan. Toi on makupussia, ei voi nukkua, ei voi mitään. Jee, päästäänkö me ulos? Thank you.
The world is changing. Has changed. The aurora, the weather, the wildlife. It somehow feels like Mother Nature is crying out. Or maybe she's warning us of what's to come. People like Molly or Father Tom or the crash survivors. They're just the ones left behind. Damaged people. The hopeful and the hopeless. What will this new world do to them? Will it make them harder? Will it break them? I'm not sure I can help them. And I don't know what I'll find when I get to where I'm going. But what I do know is this. Mackenzie is alive, and he's heading to Perseverance Mills. And that means I have to get there before it's too late. I may not be able to stop this darkness from coming, but I'll be damned if I'm gonna let it happen without a fight. Nähdään taas seuraavan videon parissa. Siinä oli season 3. Tai episodi 3. Mutta nelosta odotellessa. Se on moro. Ja hyvää joulua teille kaikille. Ja rauhallista sellaista. Olkaa ihmisiksi.